tämä kotisotuksen kuntopuoli on vesielementissä. Olemme vuokatin uimahallissa. Kiitos Antika on tässä Karinina, minä Pirsi ja meillä on ohjaaja Pertti Jukka. Ja tarkoitus on, että se alkaa vesijumppaa. Pertti, mitäs meillä ensiksi? Kaulimet antanut meille käteen. Täällä on kaulimilla, kokeillaan erilaisia välineitä ja sitten lopuksi katsellaan vähän rintauinnin tekniikkaa. Eli lähdetään kaulimilla jumppaamaan koko vartaloa. Ja ensimmäinen otetaan kynäpäät kylyt, joten on kapjalakynä. Lähdetään ojentajat ja naisilla puhutaan alle. Lähdetään tästä kumppaamaan alaspäin. Tää kaulinta näin vaan alas. Tuntuuko alle? Missä? Ojentajissa. Joo, kyllä se tuntuu, että iris. Eli tällä on hyvä lähteä liikkeelle. Okay. Sitten otetaan vähän leviämmältä kiinni ja pannaan kädet toisinpäin. Lähdetään venomaan hauista. Eli näistä koukista on lihaksi, niin kautta niiden toisinpäin. Ei niin kuin äsken, mutta kaikki kädet toisinpäin. Vaan ravistellaan vähän käsiä. Sitten otetaan tällä kiinni ja lähdetään näitä kylkivälilihaksia kopiota kiinni. Ja lähdetään tästä kuulata toisille. Sitten aina käännetään. Ja veden alla tehdään kaikki liikkeet. Vesihän on hyvä elementti. Sehän kannattaa ja tukkii ja vastustaa ja hieroo samalla. Vesi on sinällään hierova elementti. Hei, onko tää niinku helpompaa vai vaikeampaa veden alla kuin niinku ilmassa tehdä tämmöisiä liikkeitä? Tämä vesi ihan vastustaa, niin täällähän on niinku paljon rankempaa. Tämä. Niin se on niinku tehokkaampaa niin. Niin toisaalta myös helpompaa, kun se vesi niinku jotenkin ohjaa sitä liikkeitä. Joo. Eli on nivelrikkoja tai muuta ongelmia, että mä nyt tekin vähän hieroja ja tukkuu paremmin. Sitten jaloille saadaan tätä, lähdetään painaa alaspäin tuosta reisilihaksilla. Tähän pakaroihin ja takareisiin hyvä liike. Sitten alaspäin, tähän olkapäihin hyvä liike. Oikein terävää iskua tuonne alas. Tuntuuko harkeen? Sitten sivulle. Seuraa mukana. Harkeen tähän.
ihan hyvin irti ja lapailin tuonne leviä selkäliä alaspäin. Oikein kovat ovat ovat. Hattahan löytyy. Meillä on veli. Nyt on palaatte, nyt on aika kaukana, kun oikein kohtaa tulee takkaan, niin pitää. Eli kastitellaan veneen alla sitten. Ihan reipasta liikettä. Tää tuntuu jäykä rannassa. Jos mulla olisi jäykä tappa, niin se tuntuisi. Sitten lähdetään känkänä, niin saadaan nuo jalat löydettyä. Jos pikku liikettä käydä, niin tai yhden rentolla kotti päätetään känkän kanssa. Hyvä nelikoiria, pohkeilija, reikkiä, jalapien yleisliike. Jos tämä yhdellä käällä kiinnostaa, pitää tehoa tähän ojentajalihakkeelle. Tässä on näitä terävä viisi painaa, sitten vaihdetaan kättä. Tuntuu ojentajalle. Oikein pitkä. Ulkopileitä on hyvä vedetty tällä välillä. Nyt on tärkeää, että tämän kämmen on niin kuin ylöspäin. Mutta löytyy kiinni. Oikein löyä haaraa, joka on laata. Ja kappaleen kämmen ylöspäin. Ja laitetaan toisella väestöllä ryhmää täällä. Ja täällä on paljon ulkopileitä hyvä vedetty. Tämmöiset käsipainot on kahden kokoiset, on pienempiä ja isompia, ja mitä enemmän haluaa vastustaa ja mitä enemmän haluaa kelluttaa, niin otta sitten nämä isot, että kannattaa kokeilla molempia, että yksi kevyesti ja toinen toinen. Veden alla lähdetään pumppaamaan taas samalla lailla eteenpäin, vähän niin kuin myrkkeillään uudestaan. Hartia kipiä tai hartia ongelmia, eli toimistotyöntekijöille, niin suosittelen tätä alaspäin lyhennystä. Tämä on tosi hyvin niin kuin rentouttaa, tuntuu vaikka. Nyt taas se hiihtoliike, eli tämä on niin koko kropalle sitten hyvä liike. Lapaluun lähetiä, että ei muuta maailmaa. Nyt johtakasta.
kevyistä niin soukuliiket ja tietää vähän aikaa tuolla takana niitä käsiä. Rintalihat tänne tuolla lopallista välillä tuntuvaa. Leuka ylöspäin, kannattaa pitää aina selkästi selkä suoraan. Tällainen työ on tässä nyt mitkä. Tässä kyllä suomalainen tietysti tietää, että miten päin, mutta aina en tiedä, että miten päin tämä pyörää laittaa. Tämä malli kertoo sitten, että miten tämä laitetaan. Sitten tämä pitää tosiaan laittaa tiukkaan tämä työ, että milloin valta on ulkokalla, että se ei nouse kainaloon, koska ei tästä työstä ole mitään hyötyä, jotka on kainaloita. Mm-hmm. Eli tarvitsen laittaa tämä pyyvalla. Onko tällä mitään väliä? Muuta, niin hirveän paljon käytetään tai nilikkavammoja, niin tämä on jo kuntoutuksessa hirveän paljon käytetty tämä. Joo. No tuota, Pertti, eihän välttämättä tarvitse tätä myötä, ja sitä voi niinku juosta ilman kyttä. No voi. Tässä vaan tätä. Tässä pitää vähän tulla.